Hyvää huomenta. Kello on 7.25 ja on valoisaa. Tänään on 27 kilometrin päivä. Ja viime yönä nukuin hyvin. Menin heti 9 jälkeen nukkumaan ja heräsin vasta tuossa varttia vailla 7 herätyskelloon. Näyttää, että olisi tulossa hirveä sade, vaikkei se sitä ole luvannutkaan. Mutta hyvin harmaita pilviä. Ja niin mähän eilen siis pakkasin sen mun sadehameen silleen. En ainakaan helposti pois otettavaksi. Mutta sateenvarjaa, rinkkasuojaa ja sadetakki on nyt kuitenkin tässä hallilla, että eiköhän niillä päästä jossain määrin alle. Siinä on tietysti sellainenkin juttu, että jos valittaa kylmyyttä ja on ostanut hanskat, mutta niitä hanskoja ei pidä kädessä, koska ne pakko aina illalla sinne alimmaisten joukkoon, niin siinä on kyllä sitten ihan oma lehmä ojassa, mutta jos sitten vaikka huomenna. Katsotaan nyt, miten nämä kelit tästä tulee muuttumaan, koska kohta tai seuraavat parin päivän päästä se on luvannut sellaista 20 astetta lämmintä just silloin, kun mä teen sen niitä 40 kilometrin päiviä. Niin silloin ei ehkä hanskoja tarvitse. Mutta kyllä tästä seuraava apteekki, mikä on auki, niin mä otan siitä sitten vähän parasetamolia mukaan. Siis mä oon tänään nähnyt 7 vaeltajaa jo, ja mä en oo ollut tien päällä ihan hirveän kauan, varmaan tunnin puolitoista. Niin. Nyt täytyy jo vähän silleen mennä suojasampaa pissalle, ettei voi enää suoraan tien viereen kyykätä, kun sieltä voi tullakin joku mutkan takaa. Aamulla oli tiukka paikka, kun oli 2 edessä ja 2 takana, niin että löytyisi sit oikeesti sellainen paikka, mistä ei kukaan näe, niin vähän joutuu vaivaa näkemään nyt siinäkin hommassa. Mutta on taas jostain jäänyt joku merkki välistä, kun löysin itseni ihan vikapaikasta, mutta ei se mitään. Kävellään tässä tien vieressä sen sijaan, että mettässä mentäis. Olisiko tää nyt sitten niinku tän päivän viimeisin iso nousu. Et tietysti tän jälkeen vielä alamäki ja sitten vielä ylämäki, mutta se ylämäki ei oo yhtä iso nousu kuin tämä. 12 kilsaa kävelty, eli melkein puolessa välissä päivää ollaan. Mut kyllä täällä ihan oikeesti niinku noita kaiken maailman eväitä kannattaa kantaa mukana, koska esimerkiksi ripariosta lähin 7.25, mikään ei ollut auki. Mä oon kävellyt taas 14 kilometriä, eikä vieläkään mikään auki. Tässä on sellainen Via Martin Grande, niin kuin kylä, niin ainakin sovelluksen mukaan se näyttää, että siellä pitäisi olla joku paikka. Mutta eri asia, jos siellä on ravintola, niin ei se välttämättä auki. Toivoisin, että siellä olisi kahvila, että sieltä saisi jotain ruokaa, mutta kyllähän mulla toi rinkan mestasku, niin sehän on samannäköinen kuin viime vuonna, eli siellä on kaikkea mahdollista syötävää. Et pääasiallisestihan mä kannan niinku myslipatukoita, suolapähkinöitä, käsypähkinöitä, keksejä. No toista päivänä ostin levyn suklaata, pähkinäsuklaata. Sitten mulla on niitä sellaisia petskarkkeja, mentoksia. Sitten on vauvasmoothieita, banaania, mandariinia,
niin kyllä sillä nyt niinku, kyllä niitä syö mieluummin kuin on syömättä. Eli 19,7 kilometriä saa kävellä ennen kuin löytyy mitään mistä syödä. Elikkä nyt on kaakaat vedetty naamaan ja sit sellainen kinkkujuusto jutska putska, mutta tota, ehkä tällaiset jaksaa viimeiset 8 kilometriä. Toi on sitten sellainen paikka, mihinkä laitetaan kaikki huonosti käyttäytyvät lapset häpemään ja nukkumaan yön ajaksi, mistä voi sitten haalahippa käydä nappaamassa. No niin, nyt on pysähdytty toisen kerran. Otin vain jätskin kaveriksi ja jatkoin matkaa. Ja siksi toiseksi ne saksalaiset, jotka oli mun kanssa samassa albergessä, ketkä söi vasta 7:30 aamupalan ja ketkä lähti taksilla. 12 kilometriä taksilla, niin he olivat tuossa samassa baarissa istuskelemassa. Eli vaikka he lähti taksilla, niin on silti niinku samassa pisteessä tämän päivän osalta kuin minäkin. Sinne jäi viimeinen ylämäki taakse. Nyt on vaan alamäkeä ja pari kilometriä. Ja jätin taas yhden pocket hugin taakseni tohon keskelle mäkeä, niin katsotaan kuka sen löytää. Vielä olisi kaksi jäljellä, yhden jätän huomenna, koska huomenna on taas sellainen ällö ylämäki heti aamusta. Ja sit voisin viimeisen jättää sinä aamuna, kun kävelen Santiagoon. No niin, nyt on käyty vähän syömässä ja parasetamoli ostamassa ja nää on valmiina nukkumaan. Huomenna joku 22 kilometrin päivä. Eli periaatteessa ihan helppo päivä. Ja tota noin, niin tänään oikeastaan iltapäivällä suunnittelin seuraavat 3 viikkoa. En ole vielä kaikkiin varannut, mutta kuitenkin sille aika valmiina ollaan tulevaan, että periaatteessa olisin sen viimeisen reitin pystynyt kävelemään paljon nopeammin tai päivää nopeammin, mutta sitten taas yöt Santiagossa ei ole mitään hirveän helppoa, joten tuli siihen tulokseen, että olen sitten tien päällä pidempään ja teen pari lyhkäisempää päivää ja sitten tota noin, niin sitten on Santiagossa vain yhden yön.